Eilen ajettiin Portimaosta tänne. Mikäköhän tää oli? São Luís. Pitää laittaa tonne linkkiin sitten. Mutta Portugalin ensimmäinen ja vissiin toistaiseksi ainoa 18-väyläinen frisbee-golf-rata. Ja täällä on nyt satanut ja märkää on, mutta aamu valkeni kirkkaana. Thank goodness. Eilen käytiin vähän koirien kanssa käppäilemässä tuolla ja aikamoisen näköistä raffia. Todennäköisyys, että tänne hävii kiekko tai useampikin tai koko ukko, niin se on aika suuri. Mutta mennään katsomaan. Tässä on väylä numero 1. Tänne on tehty 2 eri layouttia, blue ja white. Ja blue näyttää ilmeisesti se on se vähän helpompi ja lyhyempi layoutti. Näin mitään muutenkaan on välttämättä maailman pisimpiä, mutta nyt lähdetään heittämään. Tää on väylä 1. Korin siintää jossain siellä ja sinnehän me mennään. Rock and roll. Päivän ensimmäinen heitto. Ei ihan kädet riitä sinne asti, mutta mennään katsomaan. Tähän asti päästiin ja jäi pikkusen hypähtävää vielä. Hei, kuulkaa. Väylä numero 1, tomppa 3. Tässä on vieressä väylä 2. Paikan erikoisuutena on se, että ilmeisesti radan vääntäjä, kasan laittajani on hienosti säätänyt nämä käsin maalatut tiikyltit, mitkä on välillä vähän vaikeasti tulkittavissa. Ja töttöret edustaa nyt sitten myöskin heittopaikan merkintöjä. Väylä 2, tomppa 3. Hienot korithan täällä on. Ja niissä on myös nämä merkinnät. Seuraava tiipaikka. Tuonne. Mennään etsimään. Siellä ei olla vielä eilen käyty. Seuraamme opasteita. Väylä 3, par 3. 48 metriä. On siinä tommonen karttakuva. Mutta jos katsotaan, että minne pitäisi heittää. Niin jos nyt sitten vaikka heittäisi suoraan puskaa. Ehkä mä käyn vähän katsomassa. Joo, kyllä se kori sieltä löytyy. Se ei ole pitkälle. Aika paljon käänsä tuonne vasemmalle, niin mennään Envillä. Tonne noin ja toivotaan, että tää löytyy. We're gonna find out. Kuten näkyy, niin kevyttä ryteikköä on, että onko se sitten tää talvikausi, kun vettä on tullut riittävästi, niin kaikki kasvaa aika vauhdilla. Mene ja tiedä. Mutta tuolla se kori häämättää ja en ole kyllä nyt yhtään varma, että mihin mä tippusin. Hei! Birdie chances. Siellä on Envy ja siinä on kori. There we go. Eli tomppa 2. Näkyy. Nuoli osoittaa, että tuonne päin ja sinnehän myös sitten mennään. Väylä numero 4 metsästyksessä. Alright, väylä 4. Sininen leiska 37 metriä ja valkoinen 43 metriä. Ja tää on varmaan valkosten paikka tässä. Ja tossa on sininen ja jos me nyt heitetään sinisiä, niin heitetään sitten sinisiä. Eli siinä on paikka ja kori häämöttää tuolla. Let's see.
kaksi yritystä ja siinähän ne on vierekkäin. Korjun tuolla. Actionia tapahtuu tuolla alhaalla, missä meidän asunto-auto on parkissa. Heidi lähti katsoa koirien kanssa, mikä meininki. Mä en nyt löydä tähän tiipaikka kylttiä, mutta tossa on joku paikka ja tuolla näkyy jossain joku kori, joten heitetään sinne jotenkin. No niin, tähän me päästiin. Tämä on kyllä kutosen kori, että en tiedä mihin se vitonen jää. Oh boy. Mä verkkaan tuonne kutosväylälle ja katsotaan, jos me löydetään myöhemmin sitten vitosväylä. On tässä niinku yritetty näitä järjestää kyllä, mutta tää on aika vaikea. Fuckdammit. Number 7. Väylä 7. 47 metriä ja kori siintää jossain tuolla. Siellä oli melkoista ryteikköä. Nyt ollaan kyllä mörrien alueella. Oi, minne heitä? Oh boy. No, mamma mia. No good. Pitäisi vähän harjoitella. Väylä 8. 46 metriä valkoinen ja sininen on 52 metriä. No niin. Haapa hieman heitetään. Väitän nyt tuolta reunaa pidemmälle. Let's have a look and see. Ei se voi tuonne olla. Missä nää kurit on jemmattu, jumalauta. Tossa, kato, siinä on kaksi koria peräkkä. Jahan on puskan takana. Heitetään sinne sitten. Ei kauhean hyvä. On voi. Tuoda purkaa. Siellä näkyy myös ysi kori ja heittopaikka on jossain tuolla. Just so. No, on siinä paarin päässä. Väylä 10 ja no 300 fiittiä. Nyt on paha. Tonne jonnekin ja siinä menee jonkin sortin OB-linjakin ja jaa. Ei oo mitään hajua, heitetään sinne. Kaupalla kiersimme tämän puun kyllä, että siinähän lukee, että kympin mando. Joten mandovirhettä ei saatu tällä kertaa. Mutta jonnekin tänne me ehkä lämmin. Mitään kiekkoja. Eikä me vieläkään tiedetä, missä on kori. Tuossahan muuten on kori tuo.
Vahingossa päästiin hyville paikoille ja missattiin taas putti. Voi voi voi, treeni. Väylä 11. Ja tässä on tuolla sininen heittopaikka ja siellähän siinä tää korin panta, en tiedä näkyykö. Siellä se kuitenkin on. Valitettavasti loput väylistä jäi vähän niin kuin näkemättä tai sanotaanko, että löytämättä. Oltiin kuitenkin jo päätetty, että tästähän me jatketaan sujuvasti kohti Zagrezia, eli niin sanottua maailman loppua kohti. Katsoppa siis ihmeessä videomme Zagrezin meiningistä. Ja hei, kiitos kun katsoit. Muistathan tilata ja tykätä. Ollaan tässä vaiheessa kovaa vauhtia menossa 300 tilaajan rajapyykkiä kohti. Kerro kommentteihin, mikä sua kiinnostaa, mitä sä haluaisit nähdä. Tehdään parhaamme, että saadaan hyvää sisältöä just sulle. Nähdään!